suurimman cheer-yllätyksen, mitä ehkä tänä koko kaudella on nähty, saatika näissä SM-kilpailuissa. Eli voittivat SM-semifinaalin. Huikean jännittävästä asetelmasta lähdetään, katsotaan mihin se tällä joukkueella riittää. Tämän viikon lopun sana on tähän mennessä ollut Predators. Katsotaan, onko se vielä tämän suorituksen ja tämän sarjan tulosten jälkeen. Siellä myös tuttuja naamoja sekä maajoukkueesta, joten varmuutta ja kokemusta kyllä näillä urheilijoilla on. Predatorsilla myös siellä 3 reisipyramidia tukevat tätä huutoa. Ja kyllä yleisö on nyt niin mukana tässä. Hienosti suoritettu huuto ja sanoisin, että tämän päivän yleisöstä nyt suurin kannustus ja huudossa mukana eläminen on Predatorseilla. Ja sitten siirrytään musiikkiosuuteen jännittävässä tilanteessa. Ja 9 paristuntia ilmassa, vai 8. Erittäin solid paikaltaan voltit. Ja siellä juoksevassa akrobatiassa kierteitä ja voltteja. Arabi rewindeja ja rewindeja. Hienosti pysyy suoraan jatkaminen hartiotason käsillä seisontoihin. Ja sieltä vaihto, kyllä. Vaakatuplat alas. Neljä flikkipyramidia onnistuneesti. Itse varmasti jatkaa Predators. Ja siellä 7 stuntia kierteellä ylös. Takarivissä pudotusta ennen aikainen alastulo. Exautta ja exaut kierteitä heitossa. Ja lisää basket-heittoja näyttää Predators. Arabi rewindeilla ja rewindeilla mennään pyramidiin. Ja sieltä vielä jatkuvuutta tähän pitkään pyramidisarjaan. Kyllä siinä joukkue taistelee loppuun asti ja hieno onnistuminen Predatorselta. Ja tällaista halliräjähdystä ei näissä kilpailuissa ole vielä tänään kuulunut. Mikä tulee tämän DTC Predatorsin suorituksen jälkeen? Oli sitten pisteet ja tulokset ja sijoitukset ihan mitä tahansa, niin Predators on joka tapauksessa näiden kilpailuiden suurin positiivinen yllättäjä, näin uskallan sanoa. Huikea suoritus, sinne 1 stunttiin pudotus mahtui sekä sitten joitakin hakemisia ainakin omaan silmään, mutta kaiken kaikkiaan erittäin hyvä suoritus myös tämä suoritus. Aivan suorastaan uusi joukkue ja muistetaan, että vielä 2 viikkoa sitten Kouvola-kilpailuiden jälkeen joukkue itsekin sosiaalisessa mediassa vähän vitsaili, että ne kisat meni, vaikka sanoin, että ihan penkin alle varmaan joukkueen itsensäkin mielestä, koska siitä huumoriakin jo heittivät, että miten se nyt ihan kaikki meni pieleen, niin tänä viikonloppuna sekä semifinaalissa että finaalissa täällä loksahti palaset kohdalleen. Ja tässä nähtiin sellainen joukkue, jota varmasti, tai sen tasoinen joukkue, jota kukaan ei osannut odottaa ennen tätä viikonloppua. Siirrymme haastatteluun ja saamme haastatteluun Dream Team.